Eduskunnassa on keskusteltu sote-uudistuksesta, joka lisäisi valtaa maakunnille ja poistaisi tämän oudon asetelman, jossa puolueet hähmäisissä kabinetissa päättävät heistä, jotka sitten sairaanhoitopiirien valtuustoissa käyttää miljardien budjettivaltaa. Minusta on outoa, että se malli, jossa kansa itse saisi päättää demokraattisesti vapaissa vaaleissa, ketkä alueilla valtaa käyttää, niin sitä on lähdetty vastustamaan. Totta kai keskusta kannattaa maakuntien aseman vahvistamista ja edistää sellaista aluepolitiikkaa, jossa paikallista ja alueellista valtaa lisätään. No tämä ei näköjään kokoomuspuolueelle ja perussuomalaisille käy. Totta kai tätä saa demokratiassa myös vastustaa ja nyt on nähty, että monin puolue niin tekeekin. Mutta keskustalle alueiden päätösvallan lisääminen, aluepolitiikka, on ihan sitä syvintä meidän DNAta. Katsotaanpa keskustelua tuolta eduskunnan suuresta salista, jossa puhuttiin tästä sote-uudistuksesta. Kokoomuspuolue ja perussuomalaisten irtaantumista sote-uudistuksen suunnasta ja sen välttämättömyydestä on erikoinen poliittinen kärrynpyörä. Kyse on kuitenkin lähes samasta mallista, jota sekä kokoomuspuolue että perussuomalaiset vielä omalla hallituskaudellaan kannattivat. Perussuomalaisten peruskunta-piirikunta-sote-malli on käytännössä melkein kopio keskustan kotikunta-maakunta-mallista. Kokoomuksen nykyisestä sote-mallista ei saa selvää. Uudistaa pitää, mutta ei niin kuin hallitus esittää. Ei tehdä mitään, on kokoomuksen mallin nimi. Pääset lukemaan ja näkemään ton koko puheen mun nettisivuilla joonaskynttä.fi ja laitetaan tähän videoon saatteeksi vielä suora linkki. Mun mielestä on hyvä, että tulevaisuudessa ihmiset sais itse päättää demokraattisesti, ketkä heidän asioista päättää. Mä en ymmärrä sitä, että vastustetaan sitä, että tulee lisää demokratiaa, lisää mahdollisuuksia vaikuttaa.